Tervetuloa seuraamaan Ihan pihalla nimistä sarjaa. Ensimmäisessä jaksossa lähdemme viettämään pikkujouluja iholla heppujen kanssa. Katsotaan mitä tapahtuu. Ollaan menossa siis Yrjänälle saunomaan ja tässä pakkaan saunakamoja mukaan. Lähtee näinkin miehekkäät kamppeet kuin suoristusrauta. Kyllä, suoristusrauta. Kampa, harja ja lakka. Teen samalla myös tämmöistä ihmiskoetta. Eli pikkujouluihin mä oon nyt lähdössä autolla. Kyllä, autolla liikenteeseen ja saunajuoman ajattelin nauttia tällaista. Bavarian 0,0% olutta. Eli tässä oottelen Jukka, hyppää kohta kyytiin. Sitten lähdetäänkin, Patu meneekin jo itse tonne Yrjänälle. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin blogissakin kirjoittanut, niin tää sarjan kautta tullut ystävyys, nää on ollut kyllä todella hienoa. Tätä iltaa on tosi paljon oottelut. Kiva päästä puimaan, mitä jätkille kuuluu nyt. Erittäin suuresti ootan kyllä. Ootan kyllä tätä iltaa. Jukka tulee tuolta. Veikkaan, että vähän ihmeessä, kun täällä on poika taas kameran kanssa. Morjesta, morjesta. Terve. Mitä äijä? Älä säikähä. Mulla on tämmönen, osit tiedätkö kameraa? Mitä? Onko tottunut tämmöisiä kameraa? En mä tollaseen oo. Toisenlaisen kameran. Mahtava nähdä. Yes. Päästiin perille ja pojat on saapunut kaikki tonteille. Hämmentävää tulla taloon, missä on tavallaan käynyt, mutta ei oo käynyt. Koska? Ei oo käynyt. Jotta totuus ei unohdu, niin mä otan kameran mukaan, eikä haittaa. Ei mua haittaa. Tiedetään, mitä teemalla ollaan liikenteessä. Niinpä. Niin Patu ei oo käynyt tää koskaan muuta kuin virtuaalisesti. Mikä? Virtuaalisesti. Saunapuhdas Alaston kokki. Mitäs tää kokki tekee tänään? Kokki tekee tänään intialaista. Oho. Mm-hmm. Oho. Onko tää bravuuri vai? Tää on nimenomaan sellainen bravuuri, että jos olisi päästy 4 tähden illalliseen, niin tätä... Tänkö sä olisit tehnyt? Tän mä olisin tehnyt. Cashew. Pähkinä kookospohjasta kanakastiketta, linssidaalia selkään. Oi. Sitten tulee raitaa. No nämä leivät on nyt, täytyy myöntää, että ne on kyllä paljon. Niitä me itse ei pystynyt enää tähän taipumaan. Mutta... Onko te niitä joskus nämä leipää? Joo, on. Mutta se on sen verran kova prosessi, että jos mä olisin ruvettaisiin vielä leipomishommiin. Niin se, no se ehkä tämä just kelpaa. Koirat ottaa rennosti. Koirat mökättää. Koirat ottaa rennosti. Ja Patrick löysi erittäin leijonan paikka. Miellyttävän leijonan paikka. Ja mikä sulla on kirjana menossa siellä? Lyhyt historia lähes kaikesta. Voitko antaa nopea referoinnin? Mä en usko alkuräjähdykseen, mutta 100 sivun jälkeen mä alan pikkuhiljaa uskomaan alkuräjähdykseen. Se oli siihen. Eli meininki ei muuttunut mihinkin. Se on mahtavaa tuossa Patrikissa, kun siihen vaikuttaa noin kirjataan noin valtavasti. Ei mä tee vaikka aina, mutta että ne voi vaikuttaa niin paljon, että kun se lukee yhden kirjan, joka siis ei ole raamattu. Sehän voi vaikuttaa siis vahvasti, mutta se kuitenkin sit sieltä muuttaa, tai se löytää uuden kannan kokonaisen niinkin pieneen teemaan kuin, että miten maapallo ja ihminen ja elämä ylipäänsä syntyy. Se johtuu siitä, kuinka vähän mä vaan tiedän.
Se kertoo vaan siitä, siis että et saa tavoin uuden mutta siis se on parasta se, että tajuu olevan sen väärässä. Voi vitsi, se on paras fiilis. Oot se joskus väärässä? On lähestulkoon aina väärässä. Ja on niin hyvä fiilis sanoa, että tajuta sen myöhemmin. Sori, että oli väärässä. Muuten mä oon kuseessa kaikki. Se on totta, että kun et tosiaan, niin kuin Jukka sanoikin, että kun et vain rupea sitä Mein Kampfia lukemaan. Sitten me ollaan kuseessa kaikki sen jälkeen. Joulupukki, joulupukki, jalka partaa vanha ukki. Käypä tänne, koukku selkää, Lauru riitti. No niin, ja ensimmäisen lahjan on ansainnut keittiömestarimme Yrjänä. Yes. Ja Yrjänä saa täältä näin. On niin iso lahjapöytä. Mikä vois olla? Tossa! Hyvää joulua! Kiitos, pukki! No niin, Jukan vuoro! Ja. Hyvää joulua Jukalle! Kiitos! Ja pukki saakin viimeisen paketin sitten. Meillä on heti laittaa näitä. Kiitos. Ka. Jukalla oikein paketti. Niin joo. Oikein viimeinen. Kuka tuo on pukki? Jolle kyllä. Jukka. Tosi kyllä. Ei oo. Oikeelle miehelle tää näin. Ei ole kyllä parempaa osa. Ei, ja veikkaan, syö kaikki tässä näin. Yksi. Haluatko mä laita kahvia? Onko se veikan vuoro? Kyllä tääkin on kunnolla paketoitu. On. Timo se vähän. Voi sä rätimä tällä viikon? Voi on. No niin! Ei oo huono tääkä! Ei oo huono tääkä! Yes. Kake Ranni levyllä suomalainen sisu. Tää menee suoraan autoon soimaan. Kyllä pukki tietää mitä pojat kaipaa. Se on ihme juttu, että mistä se tietää? Todellakin. Sulla on taas kirjoitettu oikein pukki. Aika on paremmasti. Niin haluuks muuten joku kahvia? Mä voin kyllä ottaa ihan. Pato. Ei kiitos. Mä hyvä. Mulla on pevonen kysymys. Saamme yhden. Joo, siis ottakaa vaan. Kiitos. Mä mennään kaivaa. Mä skippaan nyt, tää on kyllä jo. Ei kun niin, tää on riikaa. Jos se on liikaa, mutta jos se... Tätä riittää meille sitten. Nimenomaan. Kyllä. Ilta hurahti nyt sen verran nopeasti, se on nyt kaupunkiin lähtö. Kiitos ja kuitti Yrjänän saunalle. Haluatko Esko kolajua? Sillä tavalla olla. Aika välitön. Joo, mulla on...